Katselin, missä Tani Reijo on. Kuulin, että hän on baarin puolella, kuten sanonta kuuluu, ottamassa selvää asioista. Ja kutsuisin hänet tänne, koska meillä on paljon yhteistä muisteltavaa, jos on. Selvisin. Meillä oli tilattuna ihan yksityinen bussi. Mettiin Helsinkiin me futismatsiin muuten vaan. Kuski Loviisassa suuttui loppumatkan. Ajoi Jussi, takaosastosta pantiin kannut kulkemaan. Kaikki huusi, että terveisiä Kotkasta. Siellä kunnan kunnia epää Kotkasta. Minä tenorina häärin koko ajan väärin. Kerrotaan. Mut mä en muista mitään. Mä en muista mitään. Mä en muista mitään. Usoksä? No mä en muista mitään. Peli oli alkanut jo kun me tultiin stadikalle. Messun ravintola muistoksi sain kaidepuut. Tani tunsi pelurit ja huusi. Pele mee oikealle! Siinä ällikästä aukesivat toisten suut. Kaikki huusi, että terveisiä Kotkasta. Siellä kunnan kunnia ei päähän Kotkasta. Pelas HJK ja Haka. Multa katkes kraka. Kertoo muuta! Mä en muista mitään. No kun mä en muista mitään. Epäilemättä. No mä en muista mitään. Peli päättyi tuntimatsin jälkeen. Kaikki heräsimme. Vahti Mikko potki Atinilla pahahteriin. Herrat Tani napit avas, sitten silmät ja pesi lehterimme. Siisti mies on siisti. Onna. Sillä hyvä, eikö niin? Kaikki huusi, että terveisiä Kotkasta. Siellä kunnon kuntia ei vähän Kotkasta. Yksi, kaksi, kaksi, yksi. Me tultiin hävityksi. Niin. Väitettiin. En vieläkään muista mitään. En ihmettä muista. No usoksä, mä en muista mitään. Eihän minäkään paljon tässä muista, mutta oli jotenkin sillä lailla, että hetkinen, ootapa vähän. Peli pelattiin me vielä monta kertaa kapakassa, kunnes ne pyysi meitä kotiin lähtemään. Herrat menivät. Joku ajoi, koko sakki oli tietä neuvomassa. Tani seisoi katolla ja katsoi etelään. Ja se huusi, että näkyy valot Kotkasta. Siellä kunnon kundia ei päähän Potkasta. Bussi rekkaa kylkeen puski. Minä olin kuski. Niin oli, niin oli. Kerrotaan ja väitetään. Mut mä en vieläkään muista mitään. Mä en muista mitään. Usokko? Mä en muista mitään. Nehän on hyvin kokemusperäisiä rauhoja. Ne kuuluu semmoisen mun elämän jaksoon, jolloin mä oon koukannut hyvin syvältä nekin asiat. Mutta kun mä jälkeenpäin kattonut niitä lauluja ja kuunnellut, niin tutkinut niitä oikein, niin mä en ole kyllä koskaan, siis missään niissä ralleissa, niin mä niin kuin ylistä sitä, että kuinka kivaa tää on, tää tämmönen elämänmuoto. Kaikissa mä näen kuitenkin joku semmonen samanlainen pohjavire semmonen, että semmonen, että se on ollut kipeä asia mulle.